No niin, moro YouTube, kuunnellaan täällä tämmönen joku diss-trackki. Mä oon pistänyt tohon mun viereen sitten, kun mä katsoin sitä tästä koneelta, että aletaan katsomaan. Diss-trackki Odesta. Selvästi Free to Use biitti tuolta YouTubesta. Varmaan kun ekaa minkä sieltä löytyy kirjoittaa Free Trap Beat tai jotain, mutta eipä tässä. Pela CSGOta ja rage kuttaa, yeah. Joskus. Poliisit jahtaa ja äijä housuunsa shittaa. GTA joskus. Mitä sua tiskaa, mut äijä se vaan huonees housuunsa pissaa. Näin on tapahtunut. Yli 400 tilaajaa. Ja aika paljon yli. Ja kaikki ilon pilaavaa. Fuck you! Hyi pittona nuolisosormi, onks se nyt pornotähti vai? No mut se oli siinä oikeesti varmaan joku 4 lainia, että aika kova suoritus. 4 lainia jotain diss-trackia, mut hei. Aika hyvä suoritus silleen. Et mitä tää nyt kesti, joku 40 sekuntia. Ei tästä hirveesti kontenttia kyllä saanut tehtyä, mutta... Mutta tää oli musta eka tehty diss-track, että oonhan mä nyt aika ylpeä tästä Ninja Gaming-tyypistä. En tiedä, ette löydä sitä kuitenkaan, jos te etitte tuolta YouTube-syövereistä, niin ei tuu löytyy, koska näitä on joku 4000 eri saman nimistä kanavaa. Ja... No joo, mutta jos te haluatte joskus sitä kanavaa etsiä, niin se kuvaa sellaisia Geometry Dash-videoita, ja ne kaikki on kuvattu ihan päin vittuu silleen, että se kamera on silleen... Siinä on mustat reunat ja hyvin vittu oikeasti, mutta... Ja joo, sit se kuvaa niinku YouTube-videot, niinku jos se kuvaa puhelimeen, se kuvaa niinku suoraan, että... On tässä jotain opittavaa vielä, että... Mutta aika kova. Todella kova video. Mut ei mitään. Käykää heittää hate-kommenttia. Tai no ei voi, koska olen ottanut kompetit pois päältä jostain syystä. Käykää heittää dislikea, koska miten olisi ruvettu saada dislikes? Ei tässä muuta.